Kalevala Open-projektin ideana on esittyä nuorilla muineista Kalevala Eposta nykyaikaisin keinoin. Valokuvat sovitaan tässä tehtävässä mitä hyvin. Projektin johtajat keretti niitä, taluaitte valokuvista näyttelyn. Oma näkemys Kalevalah. 10 petroskolaista valokuvaaja osallistui Oma näkemys Kalevalaan valokuvuushankkeeseen. Tuloksena oli näyttely, joka sisältää 20 valokuvaa. Näyttely järjestettiin yhteistyössä Akademia Fotografia valokuvuuskoulun kanssa Karjalan nuorisoministeriön avustuksella. Kalevala Open-hankkeen johtaja ja samalla näyttelyn laatija Irina Rynkiewicz korostaa, että valokuvat eivät vastaa kansatieteellisesti aitoja malleja. Valokuvien jujuna ovat ihmisten tunteet. Pitkään ketjuun laitetut valokuvat ovat niin kuin kertomassa Kalevalan tarinaa tai pikemmin ihmisten tarinoita. Valokuvat kuvaavat epoksen sankareita meidän aikalaistamme silmin ja nykyaikaisin valokuvuuskeinoin. Mallitkin eleytyvät rooleihinsa pysymällä omana itsenään. Tosi mielenkiintoisen valokuvan otti kouluikäinen tyttö. Hän kuvasi louheksi ja tämän kahdeksi tyttäreksi oikeita kaksosia. Kansallisen teatterin näyttelijä Ludmila Isakova on valokuvuusakatemian opettajien lemppimalleja. Isakovaa kuvattiin Pohjolan emännäksi. Taidehistorioitsija Ludmila Buzova luonnoi kerran meille Kalevala kuvattaneista taiteilijoista. Päätimme silloin, että hän on meidän aina. Myös Kullervo esittää mies, joka oli meistä ainoa oikea Kullervo. Joukosta puuttuu vain Väinämöinen. Sopiva malli on kuitenkin jo löydetty, joten kohta näyttely laajenee. Valokuvat tulevat olemaan esillä sellaisinaan Karjalan kansallisessa teatterissa maaliskuun 26. päivään saakka. Sama näyttely lähtee myös Kalevalan kylään, mihin se saapuu maaliskuun 19. päivää.